Luen sunnuntain evankeliumin Johanneksen evankeliumin luvusta 11. Nousemme näitä pyhiä sanoja kuulemaan. Martta sanoi Jeesukselle, Herra, jos sinä olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. Mutta nytkin tiedän, että Jumala antaa sinulle kaiken, mitä häneltä pyydät. Jeesus sanoi, veljesi nousee kuolleista. Martta vastasi, tiedän kyllä, että hän nousee viimeisenä päivänä ylösnousemuksessa. Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun saa elää vaikka kuoleekin. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko tämän? Uskon, Herra, Martta vastasi. Minä uskon, että sinä olet Messias, Jumalan poika, jonka oli määrä tulla maailmaan. Tämän sanottuaan Martta palasi kotiin, kutsui sisartaan Mariaa ja sanoi hänelle kahden kesken, opettaja on täällä ja kutsuu sinua. Kuullessaan sen, Maria nousi heti ja lähti Jeesuksen luo. Jeesus ei ollut vielä saapunut kylään, vaan hän oli yhä siellä, missä Martta oli hänet tavannut. Kun juutalaiset, jotka olivat talossa lohduttamassa Mariaa, näkivät tämän äkkiä nousevan ja lähtevän ulos, he menivät perässä, koska arvelivat hänen olevan menossa haudalle itkemään. Ehdittyään sinne, missä Jeesus oli, ja nähtyään hänet, Maria vaipui hänen jalkoihinsa ja sanoi, Herra, jos olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. Kun Jeesus näki itkevän Marian ja hänen kanssaan tulleet juutalaiset, jotka hekin itkivät, syvä liikutus valtasi hänet ja hän kysyi, missä hänen hautansa on. Herra, tule katsomaan, he vastasivat. Jeesus itki. Juutalaiset sanoivat, katsokaa kuinka rakas Lasarus hänelle oli. Mutta jotkut heistä sanoivat, kun hän pystyi avaamaan sokean silmät, eikö hän myös olisi voinut estää Lasaruksen kuoleman. Järkyttyneenä Jeesus tuli haudalle. Se oli luola, jonka suulla oli kivi. Ottakaa kivi pois, Jeesus sanoi. Mutta Martta, vainajan sisar, sanoi hänelle, Herra, hän haisee jo. Hän on ollut siellä 4. päivää. Jeesus vastasi, enkö sanonut sinulle, että jos uskot, saat nähdä Jumalan kirkkauden. Kivi otettiin pois, Jeesus kohotti katseensa ja sanoi, Isä, minä kiitän sinua siitä, että olet kuullut minua. Minä tiedän kyllä, että sinä kuulet minua aina, mutta minä sanon tämän näiden ympärilläni seisovien ihmisten tähden, jotta he uskoisivat sinun lähettäneen minut. Tämän sanottuaan Jeesus huusi kovalla äänellä, Lasarus, tule ulos. Silloin kuollut tuli haudasta, jalat ja kädet siteissä ja kasvot hikiliinan peittäminä. Jeesus sanoi, päästäkää hänet siteistä ja antakaa hänen mennä. Monet niistä juutalaisista, jotka olivat tulleet Marian luo ja nähneet, mitä Jeesus teki, uskoivat häneen. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Aamen. Lasarus tulee ulos. Majesteetilliset sanat kuoleman edessä. Ja kuolleen edessä, kuolleen korville. Näillä sanoilla Herramme uhmasi kuolemaa, kuoleman valta. Tätä ennen oli käyty keskustelu Martan ja Marian kanssa syvällisesti siitä, mitä on kuolema ja ylösnousemus. Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Niinpä Martta saa vastattavakseen kysymyksen, uskotko sen? Juutalaisista saddukeukset eivät uskoneet ylösnousemukseen. Ylösnousemususko ei ollut itsestään selvä juutalaisten keskuudessa ollenkaan.
Martta sanoo uskovansa, mutta tietyllä rajoituksella. Viimeisen päivän, eli tuomion ylösnousukseen, hän sanoo uskovansa. Eli se, mitä Jeesus aikaisemmin opetti Johanneksen evankeliumissa, että hetki tulee, jolloin kaikki, jotka haudoissa ovat, kuulevat hänen äänensä ja tulevat esiin. Ne, jotka ovat hyvää tehneet elämän ylösnousemukseen, mutta ne, jotka ovat paha tehneet tuomion ylösnousemukseen. Nämä sanat Martalla aivan ilmeisesti olivat mielessä, josta Jeesus oli opettanut. Mutta sanoessaan, minä olen ylösnousemus ja elämä, Jeesus todisti tuon ylösnousemusvoimansa olevan totta jo nyt, tässä. Ja sen hän sanoo meillekin, samat sanat, ei vaan kerran viimeisessä ylösnousemuksessa, vaan ylösnousemusvoima on totta tässä ja nyt. Kuolemahan on aina pysäyttävä asia. Myös vanhuksen kuolema pysäyttää. Muistan, kuinka oman isäni ja äitini kuolin viesti tuli Japaniin 5 vuoden välein. Ja sitä ennen aina, kun erikoisempaan aikaan soi puhelin, niin mietti, että jokohan on kutsu kuulunut pois täältä. Ja kun se lopulta sitten nuo viestit tulivat, ne olivat yllättäviä, vaikka tiesin, että molemmat oli kalkkiviivoilla. Olin saanut hyvästellä heidät kuolinvuoteella. Kuitenkin se oli niin lopullinen ja yllättävä. Nuo aikaerot maitten välillä tekivät siihen vielä oman jännityksensä. Kerran eräs ystävä soitti 3 aikaan aamulla ja kysyi, mitäs teille kuuluu. Vastauksen oli ilmeisen nahkea, kun hän sitten kysyi pian, mitäs muuten kello siellä on. Niin, kuoleman viesti on yllättävä ja pysäyttävä aina. Sellaisissa tapauksissa kuolema, kun tulee niin sanotusti luonnollisesti, se ei ole niin järkyttävä kuitenkaan, mutta on kuoleman tapauksia, joissa on vaikea, lähes mahdoton uskoa ja nähdä Jumalan hyvän tahdon tapahtua. Joudumme pysähtymään ja hiljenemään kuoleman mysteerin edessä. Meidän on vaikea nöyrtyä Jumalan väkevän käden alle, vaikea tyytyä Jumalan tahtoon. Kun vastavoimana on itsekäs, koska minä haluan asenne. Kansakouluopettajani laulatti usein virttä 356. Siinä on yksi säkeistö. Hän polki antaumuksella harmonia ja laulatti meillä, tyydy sielu Herran tahtoon, auttajas hän uskollinen on, sinua ei heitä. Vaikka yllättäisi synkin yö, raukeaisi suurin toivetyö, kulje Herran teitä. Milloin pettää turva muu, Herran armo sulle uudistuu, auttaa jälleen kerran. Pane toivo Jumalaan, kyyneleet hän kuivaa aikanaan. Tyydy tahtoon Herran. Tästähän me kuulimme myöskin ihanaa laulua tänään. Mietin erityisesti jälkeenpäin vähän isompana, miksiköhän tuo virsi, miksi opettajani halusi tuota virttä niin jatkuvasti ja usein laulattaa tyydy sielu Herran tahtoon. Kuulin myöhemmin, että hän oli kadottanut Stalinin vainoissa Inkerinmaalla miehensä, eikä hänestä sen koommin kuulunut tiedustelusta huolimatta mitään. Opettajani kasvatti 2 lasta yksinhuoltajana. Ei koskaan tullut tietämään, mihin mies hävisi. Hän teki 1 tiedusteluyrityksen Turussa, kun neuvostoliittolainen matkailijaryhmä tuli käymään ja heitä sai mennä tapaamaan. Hän yritti kysellä siellä, missä hän voisi saada tietoa miehestään.
tuli syvä hiljaisuus. Sitten joku näistä neuvostoliittolaisista sanoi, entäpä jos hän olikin toisen luokan kansalainen. Sen jälkeen opettajani ei kysynyt enää mitään. Betanian ystäväkotiin Jeesus toi kuoleman voittovoimansa, ylösnousemusvoimansa. Vaikka hänen oma ylösnousemuksensa oli vielä edessäpäin, se voima oli jo hänessä. Sekä Martta että Maria harmittelivat samalla lailla. Herra, jos sinä olisit ollut täällä, minun veljeni ei olisi kuollut. Olihan Jeesus parantanut tosiaan paljon sairaita. Oli parantanut myös, miksei olisi parantanut myös Lasarusta. Ja tätä ihmettelivät muutkin. Eiköhän joka avasi sokean silmät, olisi voinut tehdä sitäkin, ettei tämä olisi kuollut. Mutta nyt se oli myöhäistä. Kuolema tuntui Martasta ja Marjasta niin lopulliselta. Ja armon aikamme kannalta se onkin lopullinen. Tuossa tilanteessa Jeesus liikuttui ja itki. Tälläkin on oma sanomansa meille. Herramme otti osaa tuohon suruun. Valtava kontrasti tässä on. Jeesuksen huuto mätänemisprosessissa olevalle ruumiille. Lasarus tulee ulos. Ja Lasaruksen tuleminen haudasta. Ja tähän me tietenkin epäuskon tunnustuksemme sanomme, eipä olisi uskonut. Vanhan testamentin ylösnousemusnäyssä Hesekielin kirjassa mennään vielä pitemmälle ja mahdottomuuksiin. Profeetta Hesekielin näytetään laakso täynnä kuolleita kuivia luita. Ja Herra kysyy Hesekieleltä, voivatko nämä tulla eläviksi? Voisiko olla suurempaa kontrastia? Nyt ei ollut enää mätänemistä. Mädätykset oli jo tapahtuneet, oli vain kuivia luita. Voivatko nämä tulla eläviksi? Kuivia luita katsellessa ei varmasti tullut mieleen ensimmäisenä herääminen ja uusi elämä. Israel ja Juuda olivat joutuneet luopumuksensa vuoksi pakkosiirtolaisuuteen, joka tuntui loputtomalta. Tuntui, että ei sieltä koskaan päästä pois. Mutta Jumala oli asettanut kuitenkin rajansa. Lupaus palata vankeudesta kotiin oli voimassa. Ja kansa oli kääntyvä Herran puoleen. Ehkä kysyt kanssani, voisiko Suomeen tulla herätystä? Olet varmasti sitä rukoillutkin. Uskon, että aika monet sitä tekevät. Päivän evankeliumin valossa herätys on mahdollinen, jos Jumala armossaan sellaisen vielä antaa. Mekin rukoilemme herätystä, mutta mitä on herätys? Miten se syntyy? Minusta tässä kristinopin opetus on aivan erinomainen. Kun Jumala pysähdyttää syntisen eteensä, tämä joutuu näkemään todellisen tilansa. Hän näkee rikkoneensa Jumalan käskyt. Hän alkaa tajuta, ettei hänellä ole vain yksityisiä syntejä, vaan että koko hänen elämänsä suunta on väärä. Mutta synnin hädän ohella hänessä herää vetämystä vapahtajan puoleen. Ja armon ikävää. Ja toivo, ettei vapahtaja sittenkään häntä hylkää. Tätä synnin hätää ja armon ikävää Jumalan edessä sanotaan heräämiseksi. Siis siinä on tämä Jumalan lain julistaminen myöskin herätyksen airuena, eli edelläkulkijana. Tämän vuoksi on aivan luovuttamaton asia, että synti julistetaan synniksi Raamatun opetuksen mukaisesti. Sillä kadottaessamme Jumalan lain, sen julistamisen, kadotamme myös evankeliumin. Sen sijaan, että käräjöidään Raamatun syntiopetusta vastaan,
Meidän on korkea aika notkistaa polvemme pyhän Jumalan edessä ja palauttaa Raamattu arvovaltaiselle paikalle. Siitä symbolisesti kauniisti edelleen kirkoissamme kuvaa, että yleensä alttarille on asetettu Raamattu ja avonaisena. Kristityn kutsumukseemme kuuluu tämä antikristillisen ilmapiirin vastustaminen ja myöskin Kristuksen voitosta riemuitseminen. Nämä ovat aika kontrastisia. Eli me vastustamme antikristillistä, eli kristinuskon vastaista ja Kristuksen vastaista elämänmenoa, opetusta, julistusta, mutta teemme sen samalla riemuiten Kristuksesta ja hänen ylösnousemuksestaan. Ja yhdymme psalmin 119 laulajaan: sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleeni. Se on valo minun matkallani. Ikään kuin jatkona tuolle seuraavassa jakeessa on tavallaan ikään kuin viittaus pappisvalaan, jonka, tai lupaukseen, jonka Suomenkin papit kaikki joutuvat tekemään. Olen vannonut valan ja valani pidän. Minä noudatan sinun vanhurskaita päätöksiäsi. Tuossa pitkässä psalmissa, jonka pitkästä aikaa luin taas läpi niin kuin tämmöisenä alusmateriaalina saarnalle, hämmästyttää, kuinka siinä iloitaan Jumalan laista. Sinun lakisi on minun iloni, siinä sanotaan. Että se ei olekaan tällainen pakkopulla ja ikävä juttu, vaan se on iloinen asia, sillä se on aidot myöskin herätykselle ja evankeliumille. Ja Pietari kirjoittaa, sitä lujempi on meille nyt profeetallinen sana, ja teette hyvin, jos otatte siitä vaarin, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa teidän sydämissänne. Palaan vielä tuohon Hesekielin näkyyn. Se on merkillinen näky, ja siinä se on täynnä kummallisuuksia. Herra kysyy Hesekieltä, ihmislapsi, voivatkohan nämä luut tulla eläviksi? Mitä sinä vastaisit, jos sinulta kysyttäisiin kuivien luilla jään vieressä, voisivatkohan nämä tulla eläviksi? Hesekiel vastaa, Herra, sinä sen tiedät. Eihän kyllä suinpäin mennyt vastaamatta ilman muuta. Ilman muutahan tämä on mahdollista, vaan sen, että Herra, sinä tiedät. Hän luovuttaa sen Herralle. Sitten Hesekiel saa Herralta mahdottomalta tuntuvan tehtävän. Lausua noille kuiville luille, kuhivat luut, kuulkaa Herran sana. Näin sanoo Herra näille luille. Katso, minä annan tulla teihin hengen ja te tulette eläviksi. Ihan samaa, minkä Lasaruksen haudalla Jeesus lausui. Lasarus tulee ulos. Puhutteli kuollutta. Pakkosiirtolaisuuden, toivottomuuden ja tuon Jumalan antaman kurituksen keskellä Herran kansalle annettiin profeetia kotiin paluusta ja uudesta messiaanisesta ajasta. Aivan ihana tulevaisuuden näkyy ja toivon näköala. Kuului kolina. Ja luut lähenivät toisiaan. Tässä on hyvin puhutteleva ilmaus tämän jälkeen. Kuului kolina, siis ne kuivat kuolleet luut, kolisivat ja luut lähenivät toisiaan. Entä Herramme itse, ruoskittu kyljeltään puhkaistu? Oliko hänessä voima, ylösnousemus ja elämä? Ristin Herra oli ruoskittu, oli keihäs tökätty läpi ja vielä kaiken huipuksi Jumalan hylkäämä. Voiko tällainen tulla eläväksi ja nousta kuolleista? Ei ollut helppo uskoa varmasti ylösnousemukseen tuon kaiken jälkeen. Betanian kylässä ei ilmeisesti syntynyt massaherätystä, mutta useat juutalaisista, jotka olivat tulleet Marian
luokse ja Martan luokse ja nähneet, mitä Jeesus teki, uskoivat häneen. Nuo laajempien herätysten ajat tulivat myöhemmin, helluntaina sitten Pyhän Hengen voimasta. Oman työnäkymme kannalta on olennaista se, että Jeesuksella on valta antaa uusi elämä myös hengellisesti kuolleille. Kuten tiedämme tuhlaajapojasta, poika oli kuollut, mutta virkosi eloon. Hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt. Rakkaat ystävät, siellä missä kaikuu Jeesuksen sovintoveren evankeliumi, siellä saadaan uskoa synnit anteeksi. Siellä pysytään hengellisesti hereillä. Jokainen tunnustava kristitty on potentiaalinen herätyksen siemen. Nostaessaan Kristuksen nimeä, korottaessaan Kristuksen nimeä tämän maailman keskellä. Olkaamme siis turvallisella mielellä, sillä Kristus on voittanut maailman. Ja herätyskin on mahdollinen, jos Jumala sen armossaan antaa. Aamen.